Tässä vaiheessa naiset poistuvat. Rakastamme aivan kuin tarina olisi vielä jäljellä. Onnellista loppua odotamme siellä, missä Jumala nauraa kirkoille, papeille rituaaleille. Altarit tauluille, aivit koko maailmalle. Pientä palaa taivastaan, kuolon kainalossa, täällä Kaiolassa, maailmassa, jossa käsi muuttuu luiseksi nyrkiksi. Pitäis virittää tää keppi, mutta kun tässä on kaikenlaista peitä harmiin, ei kerkeä. En voi tarjota lohtua, sillä olen vain ihminen. En voi tarjota lämpöä, sillä itse. Kännisvaara.